Erittäin loistavaa päivää kaikille. Eleitte lokakuun puolta väliä ja tällä kertaa olla ahvenen ja hauen kalastushommissa tämmöisellä pienellä mehtälammella. Ja tällä kertaa meille sääksi valikoitu tämmönen auringon paeste ja kevyt tuuli. Ja tällä kertaa ollaan liikkeellä kumivenneillä souella ympäri lamppea ja välillä pysähyttää heittelemään. Ja ankkuri on matkassa, niin ei tuo tuulikaan sitten se enempää haittaa. Kaksi vappaa mukana. Toisen laitetaan ihan puhtaasti jiki ja toiseen sitten vaihdellaan lippojen ja eri viehitten välillä. Ja tosiaan tällä kerralla otettiin ihan uusia viehitä matkaan. Mikropailta tuli erilaisia jikejä ja nyt laitettiin siiman päähän tuommoinen Alburnus 70 mm koossa. Ja toiseen sitten laitettiin tuommoinen Kuusamo-uistimen kumma, tuommoinen lippauistin. Niin tutustutta niihin tuossa vähän tarkemmin myöhemmin. Ja käydään vähän läpi noita muitakin vieheitä näiden valmistajien osalta. Eipähän siinä, niin laitetaan vehket vielä valmiiksi ja lähdetään soutelemaan tuonne lammen puolelle. Tälle päivälle tosiaan sattui tämmönen oikein niin mukava ilma. Tässä on ollut pitemmän aikaan kovin tämmöistä tuulista ja kylmää ilmaa. Välillä kävi lumihin maassa paikoitellen tässä Suomussalamella. Vesihän se alkaa melko kylmää olla, niin vieheitä valitessa niin pitää huomioida se, että ei välttämättä enää niin aktiivista uittoa tarvii. Ja jos hikipäätäkin valittaa, niin vähän pienempää päätä kuin kesällä. Ja voisi joku ihan syöttikalakin olla tähän aika hyvä pohja onkin ahvenille ja hauelle. Lähdetään heittelemään ja tosiaan nyt on tämä kumma, tämmönen vihertävä oranssilla mahalla Kuusamon uistimen uistin, niin lähdetään tällä liikkeelle ja peruke meillä on päässä tosiaan ja hauen takkiin. Niin lähdetäänpä heittämään ja tosiaan Kuusamon uistimen Instagram-kanavalla ja omalta YouTube-kanavalta löytyy sitten tarkemmat videot näihin uinteihin, että miten nämä uistimet uipi ja vinkkejä, että mihin tilanteeseen näitä voi käyttää, niin kannattaa käydä sieltä katselemassa. Näytetään tuonne video alle kuvaukseen, niin linkit näihin vieheisiin ja sitä kautta löytyy vähän paremmin infoa ja selvempiä videoita. Tässä on niin tumma vesi, että tästä ei olekin selvästi näe tuota viehen uintiikkaan. Niin hyvinkin pitkäheittoisia vieheitä ja sen verran painoa on, että tämä on kymppirammainen mulla tämä kumma tässä, niin tulee vähän tuolla syvemmällä ja tavoitellaan vähän sitä isompaa ahventa, niin laitettiin sen takia ainakin alakku vähän isompaa. Hyvin nyt tämmöistä luonnollista väriä. Nyt heitellään tuommoiseen lumpeikkoon alakkuun ja vaikka sieltä näyttää nuo rannat hyvin niin syviltä, että ei ole mikään ihan matala tämä lampi. Niin uskon, että kala saattaa löytyä ihan jopa tuosta rannan tuntumasta. Aluksi heitellä ihan tästä veneestä ihan, että vene on tuulen mukana menevä, että ei laiteta ollenkaan tuota ankkuria. Niin sopivasti viipimme tänne toiselle puolelle lamppia tuota tuulihiljokseen, niin ei haittaa mitään. Sitten kun jikiä heitellään, niin voidaan laittaa ankkuriin, niin paremmin saapii tuntumasti tuohon vieheeseen. Tällä lammella tosiaan ei ole aikaisemmin käytykään ja sen verran huhuja on, että tästä on saatu tosi isoja ahvenia. Ja jos huhut pitää paikkansa, niin tännänkin on siihen mahdollisuus. Ja ahvenen syönnistä ei ole kyllä tietoa, että järvillähän ne kyllä vettää tähän voi aika vielä hyvin ahventava. En tiedä miten se lammilla syöpi tälle lokakuussa vielä. Ja sitten myös isoja haukia tästä on saatu aikoinaan ainakin. Niin se kuka lippauistimilla on kalastanut, niin tietää sen periaatteen. Mutta tässä kummassa niin tämä runko tekee omaa eloa ja sitten tuossa rungon eessä tuo lippa tietenkin pyörii. Ja rungon eessä olevaa runkolankkaa säätämällä saadaan sitten sitä uintia muutettua. Ja
siinä on uistimen paketissa ohjeet, että kumpaan suuntaan liikuttaessa sitä eloa saa vähän vähennettyä ja kumpaan suuntaan lisättyä. Silleen monipuolinen uisti ja ei kierrä siimaa. Aina kannattaa näissä lippauistimissa silti käyttää laadukkaita leikareita, niin ei me uudetkaan siimat sitten pilaalle. Näillä on kyllä miellyttävä kalastaa. On kuitenkin kohtuullisen kevyt kelata ja tosiaan lentää hyvästi. Annettapa vähän aikaa upota. Sitten rauhallista kelausta. Toisena opana mulla on tuommoinen ihan perus yleiskäyttöön oleva keppi, semmoinen 198 pitkä. Tuommoinen kuhahauki taimen vapaa. Muistaakseni se on niin näkyy oleva 7-21 grammaa, että tuommoinen ihan yleis. Tämä toinen on sitten tämmönen, enemmän tämmönen niin kuin jiki ahven vapaa dropshotti käyttöön. Tämä on itse asiassa tarkoitettukin, tämä on Black Soxi tuo, niin tämä on 5-18 grammaa. Ja tämä on jotain, tämä on kuitenkin reippaasti yli 2 metrin pitkä tämä vapaa. Tämä on ihan kyllä tämmöisessä niin kuin ahven hommissa tosi hyvä ja miellyttävä kalasta, herkkäkärkinen, niin ei revi ahvenilta sitten suupielle. Ei vielä napsu. Kokeillaanpa välillä tätä jikiä mikropaiti Albornusta. Niitäkin on hyvinkin erikokoisia vieheitä ja mallisia vieheitä. Niin tänään kuitenkin ajattelin, että aloitellaan tuommoisella vähän isommalla koolla, tuommoisella kullan värisellä, enemmän tuommoinen moottoriöljyväri. Niin katsotaan, onko vähän liian painava tuo pää meillä. Minä veikkaan, että ihan sopiva saattaa, että se oli semmoinen 5 rammaa veikkaa, että tämä alkaa olla. Niin. Kokeillaanpa tällä ja fluorokarbonin päässä meillä tämä jiki on. Että jos iso hauki nappuva, niin saattaa olla mennoa kyllä jikille, mutta perukkeita en ole yleensä käyttänyt jikihommissa sen kummemmin. Että paksu on 0,4-15 tai siitä paksumpaa fluoroa, varsinkin jos kuhaa ja isompaa haukivaaraa. Niin. Ahvenille sitten 0,3-15 monesti tästä noin pienempiin jikkeihin. Eihän se fluoro kestä sitä, mitä nuo oikeat perukkeet. Noihin lippauistimiin on tehnyt itse perukkeet noista Fortressin näistä Predator-perukemateriaaleista, niin ne on ihan hyvin kestänyt. Ihan jopa ohuemmatkin materiaalit, että ei ole monta uistinta kyllä hauen suuhun mennyt. Yleensä kun ollaan kalalla, niin tahtoo olla, että se kalastus menee siihen, että ei paljon viehettä vaihda päivän aikana. Korkeintaan jotta väriä vaihdellaan, niin tehdäänpä tänään semmoinen poikkeus, että ollaan kohtuu aktiivisia sen suhteen, että kokeillaan eri värejä ja eri malleja uistimissa ja jikeissä, niin saadaan vähän osvittaa, että onko se sitten viehestä kiinni vai mistä se on kiinni, että se kala ei mahdollisesti söisi tai syöpi, niin kokeillaanpa tänään silleen. Ja nyt on Albornusta 70 millin koossa heitelty vähän aikaa, niin kokeillaanpa pikkusen erilaista viehettä sitten seuraavaksi. Laitetaan pikkusen kevyempi pää tuossa. Kattoa äsken tästä venneestä, niin semmoinen 2,5 metriä oli tuossa vähän kauempana rannasta, että ei mikään hirmu syvää kuitenkaan. Niin voidaan laittaa semmoinen, sanotaan maksimissaan 5 rammanen pää, ei kyllä yhtä isompaa, että semmoinen 3-4 ramman pääkin jos löytyy, niin voisi olla ihan kokeilemisen arvoinen jopa, varsinkin tässä lähempänä rantaan. Ja ropsottihan se voisi olla kans. Kun pikku jikiin laittaisi ropsotin päähän, niin voisi olla ihan toimiva. Mutta joo, ei tässä kuulunut mitään, niin pikkuhiljaa ajaudutaan tähän rantaan, niin vaihdetaanpa tämä Albornus pois ja vaihdetaan eri viehettä. Tässä seuraavaksi vähän pohditte, minkä minä laitan, mutta tajan laittaa tämmösen 67 millin tämmösen twisterin. Tämmösen sirppipyrstönen, tämmönen kirkas, läpinäkyvä jiki ja mikropaitilta. Ja kokeillaan tähän tämmönen 4-rammanen pää laittaa, niin katsotaan mitä se siihen sanoo. Katsotaan, onko pikkusen liian lyhyt tämä koukku tähän, mutta se on siinä. En muuta kuin
iki tähän leikariin ja ei muuta kuin kovaa uittoa. Tässä kun souvellaan tuonne Tyynempään rantaan, laitetaan tuo kummosiksi aikaa vähän vetouistelua. Vetouistelun tuohon, niin tosiaan saatiin Kuusamon uistimelta noita erilaisia vieheitä testattavaksi, niin tuon kumman lisäksi on tuota viekasta nyt kokeillut parilla reissulla nopeasti, niin erittäin miellyttävä heitti kun lentää ja saa kelailla kuitenkin sinne suht normaalisti, kuitenkin sen verran painavalta ukkoa ja uinti on kyllä erittäin miellyttävää ja sillä on kallakin kuitenkin tullut, niin ei varmasti ole huono viehe. Tuli jopa mieleen tuosta, saattaa olla jopa ensi kesällä niin yksi suosikin vieheistä, jos vaan kalaa tulee. Ja pystyy tosiaan ruohikossa kalastamaan koukkoon kuitenkin siinä vähän piilossa, niin ei jää niihinkään niin helposti kiinni. Niin oikein niin hyvä. Hyvät alakuviilikit siitä viehestä. Ja kuitenkin vähän isompi profiili, niin houkuttelee isompaakin kallaa ja tarvittaessa pystyy höystämään sitten jollakin vaikka alle 10-senttisellä jikillä. Niin vielä siihen profiilin lisää kokoon. Niin. Kokeillaan niitäkin tänään ja katsotaan, onko se sitten se isompi viehe, se on vaan ongelma. Mikä on. Pikkuhiljaa aletaan tulla tähän lamme toiselle puolelle, niin aletaan kohta heittelemään. Tämä ei ole semmonen, mitähän tämä olisi, parisen 100 metriä pitkä tämä lampi ja semmonen 150 metriä lämpää. Niin äkkiä kalastettua tämän metistä, niin testataan, onko kala syönyt. Niin antaa kuitenkin varmasti aika äkkiä merkkejä. Eihän se kala aina syö. Ja ensin heitot twisterillä. Katsotaan, mitä se sanoo. Ja mitä ensinnäkin kalat sanoo. Niin. Tämä twisteri on kyllä hyvän näköinen ainakin kalastajan silmiin. Katsotaan, mitä kalat sanoo. Tässä tosiaan, kun ei ole ennen tullut käytyä, niin ei yhtään tiedä niitä kalaa kohtaa. Tässä toki menee tämmösiä mehtaojia, mitkä laskee tähän lampeen, mutta niissäkin ei ole sen enempää sitä virtausta, että en tiedä syksyllä sitten, että onko sen kummempia kohtia, voi ihan niitä kokeilla, mutta tehdään tämmöstä vähän etsiskelyä, että heitellään tota ympäri lampea vähän ja katsotaan, olisiko se jossain se syövä ahve sitten. Nyt ollaan tässä ihan Tyynen puolen rannassa, niin onko ne tänne ne kalat kertinyt? Heitellään tätä jikiä vielä. Ja tälleen aina pitää mainostaa, että muistakaa näitä Repo Extremen tuotteita, niin jos tilaatte, niin erämaiden kulkijat 10 koodilla saapisi 10% alennusta. Niin sitä kyllä kannattaa hyödyntää. Ja oikein niin hyviä pukuja. Ei sitä tule enää eräällessä muita pukuja käytetty, että kyllä nämä on niin miellyttävää kangasta, että ei tarvi muita pukuja kyllä miettiä. Tämä on tämä Karelia-puku tällä hetkellä päällä, niin tämä on kyllä hyvä, kun tämä on vielä se kääntömalli, että orasi on toinen puoli housusta ja takista. Ei jikki ota kalaa tässä kohdassa, niin tehdäänpä semmonen plääni muuts, että laitetaan tuo kumma tuosta pois ja laitetaan tähän tämmönen viekas, Kuusamon uistimen viekas ja kokeillaan tämmöistä oikein ärtsyväriä. Valakopinkkiä ja tässäkin on tuommoinen lippa eessä, niin tekee vähän lisää eloa tuohon uintiin. Niin kokeillaanpa tätä. Äsken oli noita luonnonvärejä enemmän niin kuin tuossa kummassakin, niin kokeillaanpa tällä sitten, että olisiko se sitten tuo ärtsyn kannalla sitten enemmän. Niin se on sillä lukossa ja vielä otetaan tuosta siima selväksi tuosta vavaan päästä. Niin. Noin, niin nyt aletaan sitten heittelemään. Tämä viekas on kyllä hyvä, että tosiaan lentää ja uppoaa kohtuu nopeasti. Ja kalastustyylinä voidaan harrastaa jatkuvaa kelausta tai sitten jikityyliä, että annetaan mennä pohjaan tai miksei väliveistäkin. Ja sitten aina 2-3 kammen pyöräytystä ja sitten annetaan taas upota ja sillä tyylillä. Sitä voi aina vaihella ja kokeilla, että mikä on sille päivälle paras.
Tultiin tähän rantaan ja pidettiin evästaukoja. Aletaanpa seuraavaksi katsomaan, että mitä viehitä laitetaan tuon siiman päähän, kun ei ole vielä kalaa napsunut. Niin katsotaan samalla vähän, että mitä viehitä meillä on tällä reissulla tosiaan käytössä. Ja nythän meillä siiman päässä oli viimeksi tämä Kuusamon uistimen tämä viekas, tämmönen valkopinkki väriltään. Ja tosiaan niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin Kuusamon uistimen tuolta YouTube-kanavalta esimerkiksi löytyy hyvin tietoa ja miten ne uistimet uipi, niin sieltä löytyy ihan videot näihin uistimiin. Meillä tosiaan tälle reissulle on Kuusamon uistimelta näitä viekkaita monessa eri värissä. On ärtsyväriä ja sitten tämmöisiä luonnollisia värejä. On oliivia, mustasinistä, tämmöistä vihertävää ja sitten ihan tämmöistä muikkua. Muikkua myös ja sitten on kumma. Tämmönen lippauisti, mitä ihan aluksi käytettiin. Sitäkin on monessa eri värissä. On tämmöistä bilehile, ruskehtavaa väriä ja sitten on punamusta, tämmöistä ärtsyväriä. Ärtsyväriä oikein niin. Ja tätäkin on saatavana kahdessa eri koossa ja mulla on päässä mukana näitä isompia kokoja tällä kertaa. Niin näitä vaihdellaan siivon päähän tänään ja sitten toinen, mitä ollaan kokeiltu, on näitä mikropaitijikejä. Nyt on paikallaan tämmönen sirppipyrstyinen twisteri. Twisteriä vaihdetaan tähänkin sitten seuraavaksi joku muu jiki vielä ja tuohon oli nelirammasella päällä ja tosiaan mikropaiti jikejä katsotaan seuraavaksi ja niitäkin meillä on hyvin erilainen kirjo mukana. On näitä osmeruksia, näitä on esimerkiksi tämmönen 68 millin jiki, oikein tämmönen sulavan näköinen jiki. Näitä ei ole isommin vielä kokeiltu muuta, kun yksi malli on itselle tuttu aikaisemmilta reissuilta. Tuolla Pilikillä tuli käytetty näitä Drago. Näitäkin on tämmönen ötökkäjiki, niin tämmönen pinkki väriltään. Niin on ollut hyvää ja niitä on myös vihreänä itsellä mukana. Ja sitten on näitä twistereitä tosiaan, niin kuin sanoin. Ja sitten tämmöisiä arthopodeja on kanssa. Näitä moni käyttää niin kuin näissä dropshot hommissa. Esimerkiksi koske heität vaikka painon kanssa tuon jikin, niin tämä on kyllä oikein siihen hyvä. Tämäkään ei ole kuin 45 millin, että tuommoinen oikein pieni jiki. Ja näitä on mukava alkaa kyllä testailemaan eri reissuilla. Ja näitä alburnuksia, mikä oli aluksi, niin näitäkin on monessa eri koossa. Mullakin on niin kuin tuo 70 millin ja sitten on tuo 40 millin malli mukana, niin niitäkin on eri värisiä tässä. Ja näillä lähdetään sitten kokeilemaan. Sitten on tämmönen rapumallinen dekapoddi, niin tämäkin on ihan mielenkiintoisen näköinen. Näitä en ole ennen käyttänytkään, niin pitää näitä sitten tulevilla reissuilla käyttää. Tänään varmaan jääpi käyttämättä. Niin. Siinä on monta eri mallia. Tänään ei kyllä kerätä lähellekään kaikkea kokeilla, mutta kokeilla ainakin muutamaa. Niin. Twisteri on kokeiltu ja Alburnusta, niin katsotaan vielä kerätäänkö jotain muutakin kokeilla. Vaihdetaan nyt siiman päähän jotain ja kokeillaan, että mikä se voisi olla se päivä otti vie. Heitellään vähän aikaa tässä rannalta. Laitettiin siiman päähän tuo osmerusiki ja siihen kevyt jikipää, niin saadaan semmoista hiasta uittoa tehty tässä. Tämä puoli tästä lammesta on pikkusen tuulisempi, tuo tuloranta mistä lähettiin, niin siinä oli ihan tyyni, niin lähdetään pikkuhiljaa sitten sinne päin hivuttautumaan, kun lähdetään takaisin päin. Niin ihme hiljasta on kyllä ollut. Että jännä, että vaikka ahva ei ole syönnillä, että ei ole hauistakaan kuulunut mitään isompia tärppiä, muuta kuin mitä kaverilla kävi tuossa jikin pyrstön viemässä, mutta ei ole muuta havaintoa. Kokeilepa välillä tuolta ihan pitkin rantaa. Tuoltahan uintinoppeutta voi vähän sääjäädä tuolla kellausrytmillä ja sitten kuinka pitkän pompu se tavallaan tekee, niin tavallaan voi ottaa siihen vaikka jos kellaa normaalisti 3 kertaa kammella ympäri, niin tekee sitten välillä 2. Siihen ei mitään semmoista
ainoita oikeita sääntöä ole, että voi tehdä välillä vaikka yhden ja rauhallisemman ja välillä sitten vähän nopeamman ja enemmän. Että sitä ei kannattaa vaihella, jos näyttää, että ei minkä tietty ala napsumaan. Se vajoamisenhan ei pysty itsessään muuten vaikuttamaan kuin sillä jikipään painolla, mutta ja sitten sillä tietenkin sillä jikipään koolla, että mitä materiaali se sitten on. Ihme hiljasta on. Kokeillaan vielä tuosta vähän edempää ja sitten lähdetään tuolla venneellä sitten takaisin tuonne uudelle kahtelemaan. Siellä kuitenkin saa pikkusen paremmin kalastettua tuota venneellä aina. Tässä ollaan nyt kuitenkin jo pari tuntia kalastettu ja kokeiltu eri vieheitä ja mennään nyt tuonne lähtöpaikkaan. Siellä sai vähän rauhallisemmassa paikassa kalastaa, niin ei tuule niin paljon ja siinä oli vähän tuota lumpeikkoakin, niin toivotaan, että ne kalat on siellä lumpeikon seassa. Niin tässä kun souella laitetaan tuo viikas, minä en vielä malta tätä ärtsyväriä vaihtaa, mulla on tuossa ikissä tuommoinen luonnollinen väri, niin annetaan se olla siellä, niin kokeillaan vielä tällä menomatta tällä räikkäällä viekkaalla ja heitellään sitten tuolla mihin mennään, niin sitten jollain eri värillä. Tultiin tähän lähtöranta, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin tässä on tosiaan tuota lumpeikkoa. Heitelläänpä tästä vielä ja vaihdetaan sitten viehettä. Tässä oikeastaan kohta loppuu keinot kesken, että millä yritetään. Jos ei syö, niin se ei syö. Tässä jos miettii, että mitä voisi kokeilla, niin ihan koho-onkea ja matoa, niin se voisi olla yksi ihan hyvä vaihtoehto. Ainakin kokeiltavaksi. Ei ole nyt mukana, niin ei pysty kokeilemaan, mutta tässä on ollut nyt huonoja reissuja. Tässä kävin reilu viikko sitten tuolla Ruotsissa kalalla, niin siellä oli vähän samaa merkkiä havaittavissa, että lampilla ei kyllä syönyt kalaa, että ihan yksittäisen ahvenen ja joku hauki silloin tällä tuli, mutta ei oikein muuta, että isommilla järvillä sitten vähän paremmin tuli, mutta ei sielläkään niin kuin ihan mahdottomia syöntejä ollut. Pikkusen alkaa jo aurinko tuonne puitten taakse laskeutua, niin vaihdetaanpa nyt tämä viekas vielä eri väriin. Kuuleman mukaan pitäisi hyvä väri olla tälleen ilta, kun alkaa painaa päälle, niin tämä sinimusta tämä viekas väri. Kokeillaanpa tällä vielä tuo lumpekko ennen kuin lähettää. Niin siinä äsken niin olisi hauki käynyt pinnassa vähän. Sen malliset eleikkeet oli. Niin kopastaan sillä vielä ennen kuin lopetetaan tätä reissua. Ja mennään tosiaan tuohon lumpeikon reunaan ja kokeillaan sitten siitä. Hiljaista on kyllä muuten ollut, täytyy sanoa, että ei ole kyllä viehestä kiinni. Kaveri on tuossa kokeillut ihan lottolippaa ja kaikkea muutakin, vaan ei se vaan napsu. Jikiä on nyt kokeillut useampaa erilaista ja viekasta ja kummaa, vaan ei. Kokeillaanpa tällä vielä tuosta lumpeikon reunasta, että alkaako kuule napsu. Eli heitto kohteeseen ja laittaa melkein heti kellaamaan. Tässä on semmonen 10 metriä rannasta niin tätä lumpeikkoa. Niin kato, onko siitä mahdollista kallaa soa. Tuossakin äsken lumppeen se osui tuo uistin, vai ei se kiinni jäänyt, tökkäsi vaan. Että olisi ollut joku erilainen uistin, niin olisi varmasti ollut koukut syvällä siinä lumppeen varressa kiinni, mutta täällä on kyllä nätti kalastaa. No niinkö käypittä, ei saa kallaa. Ei ole kyllä tämmöstä reissua monesti ollut tälle avovesi kautta, että ei mitään ole sitten tullut. Niin siinä vaan kävi tällä kertaa, että jäätti ilman kalaa saalista, mutta reissu oli muuten oikein niin mahtavaa, että hyvä ilma ja hyvät eväät ja päästiin testailemaan uusia vieheitä uudella vesistöllä.
Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kuumempaa, niin jos tykkäsit videosta, niin muistahan painaa peukko ylöspäin ja tilata kanava ja laitahan kommenttia tuonne alas. Niin jatketaan ensi videolla uusissa merkkeissä, niin ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.